Tervehdysystävät ja tervetuloa taas tänne meidän pihasaunalle. Edellisessä saunavideossa päästiin jonkun verran jo käymään noita sauna-asioita läpi, mutta että saadaan videon pituus pysymään rajallisena, niin tehdään nyt uusi video vähän samasta aiheesta, mutta paneudutaan tiettyihin asioihin vähän tarkemmin, niin käydäänpä läpi, mitä on tällä kertaa mielessä. Tuossa takana näkyy tuo meidän kiuas. Mä olen tykästynyt pitämään ton hormilähdön tuossa päällä. Lähinnä sen takia, että siihen saa ton hormiverkon laitettua, niin sillä saa kivimäärän kasvatettua paljon isommaksi tuossa kiukaassa. Ja sitten toinen on se, että kun siinä on noin metrin pätkä putkea ennen kuin tuo kuuma palokaasu menee hormiin, niin se kerkee lämmittämään saunaa tosi paljon sillä energialla, mikä muuten menisi ihan täysin harakoille, jos laitat sen hormilähdön tuolta suoraan kiukaan takaa tonne hormiin menemään. Niin silloin sulla se kaikki tavallaan hukkalämpö, mitä se tulipesä tai kiuas ei pysty hyödyntämään, niin menee suoraan harakoille ja piippuun. Mutta nyt kun sä laitat sen tuosta kiukaan päätä menemään, niin se kerkee sen metrin matkalla vielä antamaan lämpöä tosi tehokkaasti saunaan. Olen huomannut, että siinä on ihan huomattava niin kuin ajallinen säästö jo sen saunan lämpenemisen suhteen. Ja tehdään nyt sillä että nyt on perjantai-aamupäivä ja ei ruveta vielä saunaa lämmittämään, niin mä laitan tuolla huvimajassa, mulla on sellainen puukamina, siinä on myös hormilähtö siitä päältä. Laitan tulet sinne, katsotaan lämpökameralla vähän, että miten se hormin lämpö muuttuu verrattuna sinne ihan kaminan päällä ja sitten katorajassa. Ja otetaan infrapuna lämpömittarilla kanssa lukemat sieltä, niin jatketaanhan sieltä seuraavaksi. Huvimajalla ollaan ja tuossa taustalla näkyy toi kamina, mikä täältä löytyy. Ihan tollanen perinteinen kamina. Siinä on sitten jalotakan teräshormi. Mutta periaate on sama kuin saunalla. Eli tästä nähdään, että paljon se lämpöä luovuttaa toi hormiputki tuollaisella noin metrin matkalla. Saunassahan sitä ei pysty mittaamaan, koska siinä on se kivikori edessä. Niin otetaan tuo lämpökamera tosta päälle, niin otetaan vähän verrokiksi kuvaa. Siellä on tollasia herkkuja. Tunnistaako joku? FLIRin lämpökamera ei nyt osaa skaalata tuota lämpötilaa tuossa hormiputkessa tuohon kuvaan oikein kunnolla, mutta otetaan tommosella käsivaralla, infrapunamittarilla lukemat tosta. Ihan toi putki juuri tossa kaminan päällä niin on noin 220 astetta. Sitten parikymmentä senttiä ylemmäksi noin 100 astetta. Siinä tapahtuu jo niin paljon. Puolivälissä 70. Yläosassa 60, 62. Joo. Se on noin 120 astetta suunnilleen tuossa 15 senttiä tuosta kaminan päältä ja sitten tuolla ylhäällä niin se on vähän reilu 60. Eli siinä huomattavasti kerkeää toi putkihormi luovuttamaan lämpöä tilaan, että jos mietit, että se putkilähtö on suoraan kiukaan takana versus se, että sulla on metrin pätkä siinä vielä sitä luovuttamassa tilaa sitä lämpöä, niin siitä voit omat johtopäätelmät tehdä, että miten se on niin kuin lämpöteknisesti kannattaa. Mutta tämä täältä, niin siirrytään takaisin saunalle. Tehdään vielä sellainen pieni tarkennus täältä huvimajalta. Se, että se hormilähtö on kiukaan takana ja menee suoraan esimerkiksi tiilihormiin, niin lämmittäähän se palaamisilma toki sitä tiilihormiakin, mutta tiilihormi varaa lämpöä niin hitaasti, että sen saunan lämmittämisen kannalta sillä ei ole mitään merkitystä, jos vertaa siihen, että toi putkilähtö on kiukaan päältä ja siinä on niinku paljas peltihormi, mikä lämmittää sitä tilaa. Sitten on tietysti asia erikseen, että halutaanko lämmittää saunaa vai kiuasta. Että olen lukenut myös juttuja, että lämmitetään kiuasta ovet auki. Eli
sillä syyllä, että niin kuin saunassa olisi parempi ilma esimerkiksi sitten, kun ei lämmitetä sitä saunaa ovet kiinni tai jostain muusta syystä. Mutta se perustelu mun mielestä vähän ontuu, että kyllä mä itse ainakin tykkään saunaa mennä sillä että se sauna on myös niin kuin lauteiltaan lämmennyt, eikä pelkästään ne kivet ole kuumina. Että ei se ole kauhean mukava, jos sulla hanuri jäätyy sinne lauteisiin, kun jos pystyt sen vaikka tällä järjestelyllä lämmittämään sillä että se myös tila on lämmin, kuten myös kiuas. Mutta tää lisättynä täältä sotarintamalta, niin siirrytäänpä takaisin saunaan. Otto 78. Kyllä nyt on vaikea asia saada sanottua, mutta yritetään nyt vielä. Yksi asia kanssa, mistä mä tykkään näissä verkkokiukaissa, on se, että niissä toi kivimäärä on jakaantunut koko kiukaan korkeudelle. Eli ne kivet alkaa heti ihan tuolta kiukaan alta. Ne kiertää tonne taakse, ympäröi tulipesän joka puolelta ja sitten ton hormiverkon ansiosta ihan tonne ylös asti. Niin se antaa sellaisen hyödyn saunassa, että lämpötila ei kerrostu niin tehokkaasti. Nyt jos vertaat semmoiseen tavalliseen peltikuoriseen kiukaaseen, missä kivet on kaikki oikeastaan tässä vyötärön korkeudella, niin sehän tekee sen, että lämpö alkaa nousemaan tästä vaan ylöspäin ja kaikki sen alapuolella on melko lailla kylmempää tilaa. Koska siinä peltikuorisessa kiukaassa sen kuoren ja tulipesän tai rautaosien välillä on ilmarako ja se eristää se ilmarako kyllä niin paljon, että se kiukaan kuori ei lämpene liian kuumaksi eikä sitä kautta sitten luovuta lämpöäkään. Niin siinä käy sillain, että jos sulla on tää lauteiden jalkatasanne alempana kuin kiuaskivien tää yläpinta, niin silloin sulla on varpaat kylmänä ja kaikki siitä alaspäin. Mutta tällainen verkkokiuas, missä se lämpö huokuu jo ihan tuota lattian rajasta, niin se ei tee semmoista lämpötilan kerrostumista niin tehokkaasti. Eli sulla on varpaat on lämpöisenä periaatteessa ihan sama millä korkeudella tämä lauteiden jalkatasanne on. Nyt kun varsinkin puhutaan painovoimaisesta ilmanvaihdosta, eikä ilmanvaihto pysty kerrostamaan sitä tai sekoittamaan sitä kerrostunutta ilmamassaa, niin tuo verkkokiuas antaa tällaiseen saunatilanteeseen niin kyllä ehdottoman hyödyn. Suosittelen kyllä vahvasti, että verkkokiuas on mun valintani. Muutama sana sitten vielä kiuaskivistä. Mulla on itsellä ollut tapana käyttää näitä ihan perinteisiä oliviinidiabaasikiviä. Joskus oli kokeiluissa myös semmosia keraamisia kiuaskiviä. Mulla jäi sellainen mielikuva niistä, että ne piti kyllä aika hyvin lämpönsä verrattuna tommoseen oliviinidiabaasiin, mutta tietysti ne on kalliita. Ja kun kuitenkin kiukaassa pitää aina aika ajoin uusia kivet, niin tietysti se keraaminen kivi kestäisi kauemmin, mutta 250 kiloa semmosia kiviä, mulle ei ainakaan budjetti kestä. Mutta jos teillä on katsojilla kokemuksia tuommoista eri kiuaskivistä, etenkin niistä keraamisista, niin laittakaa kommentteihin, mitä olette tykännyt ja mitä olette niissä huomannut. Mutta mun valintani on tää perinteinen oliviinidiabaasi. Löytyy eri kokoja ja hinta on maltillinen. Käydäänpä sitten vielä ilmanvaihtoasiaa vähän tarkemmin läpi. Siinä ensimmäisessä saunavideossa oli lähinnä puhetta vaan näiden ilmareikien koosta, mutta käydään nyt vähän niiden sijoitteluun liittyviä asioita läpi. Eli mulla on tuolla itsellä 160 millinen reikä tuolla seinässä. Mutta tuon tuloilmareijän sijoittelussa kannattaa sellaisia asioita huomioida, että jos sen sijoittaa esimerkiksi lauteiden alle, niin se varsinkin syksyisin ja talvisin ja tälleen kylmänä keväänä niin kuin nyt, niin kun se ilmavirta tulee sieltä reiästä tai venttiilistä, niin jos se on esimerkiksi sun jalkojen takana, niin se tekee kyllä semmoisen inhottavan vedon tunteen. Tai sitten toinen, että jos se on ylälauteella jossain semmoisessa kohtaa, missä yleensä istutaan, kun se tulee suoraan niskaan se kylmä ilma, niin se on tosi epämukava. Niin mulla tässä on tietysti se suotuinen tilanne, että se pystyy olemaan tuolla nurkassa, niin silloin se ei haittaa ja se ilma pääsee silleen tuohon kiukaalle ilman, että siinä on kukaan välissä, jota se vedon tunne haittaisi.
yhdessä mun edellisessä puusaunassa mä tein kokeeksi semmosen, että mä toin 100-millisellä kierresaumatulla peltikanavalla ulkoseinältä sen korvausilmaputken pään tohon niinku kiuaskivien yläpuolelle, ihan tohon kiukaan viereen. Mutta siinä kävi sillain, että sitä putken pituutta oli varmaan noin 2,5 metriä ehkä. Siinä oli muutama mutka matkassa ja sitten on tietysti se ulkosäleikkö vielä siellä. Niin se tekee sen verran painehäviötä siihen putkeen, että saunoessa koitin, niin sieltä putken päästä ei ole juurikaan ilma tullut. Eli siinä oli niin paljon painehäviötä siinä putkessa, että kiuas repi sen korvausilmansa sitten ennemmin niin kuin vuotoilmana rakenteista, ikkunoista ja mistä nyt ilma sitten ovirakojen kautta tuleekaan. Niin se ratkaisu ei ainakaan mulla toiminut. En tiedä, olisiko sitten vaikka 200-millinen putki ollut parempi, mutta se on sitten niin iso ja ruma, että ei ole enää oikeastaan järkevä laittaa sellaista. Niin ennemmin tollanen, että kunnon reikä lähinnä vaan seinän läpi, että en lähtisi putkittamaan. Tietysti saunoja ja rakenteita on erilaisia, mutta sanoisin ja suosittelisin, että pitäkää se korvausilmareitin niin kuin kanavointi mahdollisimman lyhyenä. Ihan sen painehäviön takia, niin silloin saadaan niin kuin hallitusti tuotua se korvausilma sinne saunaan, että se ei revi rakenteesta sitä vuotoilmana, sitä korvausilmaa. Poistoilmaventtiilin sijoittelulla painovoimaisessa ilmanvaihdossa ei ole mun mielestä mitään merkitystä. Eli se venttiilihän ei osallistu siihen saunan ilmanvaihtoon sen saunomisen ja lämmittämisen aikana, niin se on periaatteessa ihan sama missä se on, kunhan se on kohtuullisen korkealla, eli mullakin se on ihan katon rajassa. Tämä reikä on varmaan ollut ihan alun perin jo tuossa kohtaa, eli silloin kun saunaa remontoin, niin mä en nähnyt tarpeelliseksi lähteä sitä muuttamaan. Että koneellisella ilmanvaihdolla se yleensä pyritään laittaa kiuasta vastapäiseen nurkkaan, mutta näin painovoimaisella ilmanvaihdolla, niin sillä ei ole merkitystä. Ja tuo venttiilityyppi, niin mä tykkään tämmöisestä räppänä tyyppisestä. Se on tarpeeksi tiivis, se on nopea avata. Sä saat kerralla tommosen ison poistoilma-aukon auki siitä, ja siinä ei ole mitään kuumenevia osia, mihin sä polttasit sormeksi. Niin se on helppo itsekin tehdä, niin se on mun mielestä toimiva tuote tuohon kohtaan. Kiukaan lämmittämisestä mä nyt en sano kuin muutaman sanan. Jokainen kiuas ja jokainen lämmittäjä on erilainen, mutta itse on havainnut sen toimivaksi paikaksi, että jos on naulasia lautoja tai tällaista vähän niin kuin ns-jätepuuta, niin saunan pesä on hyvä paikka hävittää ne, että saunan arina on todennäköisesti halvempi kuin siellä sun takassas. Ja sitten, että sauna, tää on varsinkin ulkosauna, niin täällä ei se sisälle tuleva hajuhaitta ei ole sitten niin iso ongelma kuin se, että jos polttelet sitä semmoista jätepuuta takassa, niin siellä voi olla, että sisätilat haisee sitten, mutta täällä saunassa ei ole niin väliä. En suosittele, mutta no, tee itse johtopäätelmässä. Mutta saunan pesästä vielä sen verran, varsinkin tämmöisessä ulkosaunakäytössä, niin kun olet lopettanut saunomisen, niin katso, että sinne saunan pesään jää pikkasen vielä tulia palamaan, niin se lämmittää tämän saunomisen jälkeen vielä nämä lauteet sen verran, että ne pääsee kuivamaan ja sitten, että kiukaan kivet kuivaa. Niin silloin se sauna ei pääse se kosteus muhimaan sitten sen saunomisen jälkeen, vaan se sauna kuivaa ja pysyy hyvän. Jaa, te olette siellä. Mä ihmettelin, että mihin työ hävisitte. Hei, mulla ei tällä erää ole muuta. Nyt olisi sauna-asioita käyty ihan kattavasti läpi. Toivottavasti saitte jotain vinkkiä siitä omiin saunoihinne. Seuraavalla videolla voitaisiin käydä läpi puulämmitteisiä kiukaita, eri valmistajien malleja. On niitä niin paljon tutkinut, niin mulla voisi olla jonkun verran sanottavaa niistä. Niin palataanhan hei sen videon parissa ensi kerralla. Ja kiitos tällä erää, jos katsoit videon. Laittakaa peukkua ja kommenttia ja uudet katsojat, niin laittakaa kanavatilaukseen, niin saadaan kanavalle nostetta. Kiitos tällä erää, niin palataan ensi kerralla. Moi!